Kytket hälytysjärjestelmän päälle ja pois päältä joka päivä, mutta voisiko sen tehdä helpommin? Tässä on Verisuren älykkäät ajastukset. Se on oma henkilökohtainen avustajasi, joka yhdistää hälytysjärjestelmäsi älykkäät toiminnot ja tekee arjestasi hallitumpaa, yksinkertaisempaa ja turvallisempaa. Ajasta puhelimellasi järjestelmäsi päälle tai pois päältä. Älypistorasian avulla hallitset valaistustasi. Ajasta valot päälle ja pois päältä haluaminasi kellonaikoina. Tai sytytä ja sammuta valot auringon nousun ja laskun mukaan. Voit myös asettaa valot syttymään hälytyksen sattuessa. Mutta parasta kaikessa. Voit luoda itse toimintopainikkeita, joiden avulla voit hallita älykkäitä laitteitasi yhdellä painalluksella. Nukkumaan mennessäsi valot sammuvat. Ovesi menee lukkoon ja osasuojaus kytkeytyy päälle, pitäen sinut turvassa. Sovellustasi kehitetään jatkuvasti uusilla toiminnoilla, jotta turvallisuus, hallinta ja mukavuus ovat aina sormesi painalluksen päässä. Verisure. Aina turvanasi vuorokauden ympäri, vuoden jokaisena päivänä. Lataa nyt. Ladattavissa App Storesta ja Google Playsta.